Esa, minne matka? Joo, tuossa matka. Onko se kuski se levittää? Peremmälle vaan. Kato heti, kun jätkö siihen, kun tää kuule vanhat kummat ottaa, kun tulee toisiaan. Niin. Silloin sitä ei tarvitse, kun menee kempeleeseen. Näin se on. Hyvää matkaa teille. Mutta myös. Esa, mihin ollaan menossa? Itse asiassa on ihan varma. Kai me syömään ollaan menossa. Näin jo. On viimeisen päälle. No niin, luokanopettajakin mukaan haukottelee sinä. Raskas tyyli. 2,5 tuntia töitä. Mitä nyt tosiaan toinen vaan? Joko haluais myös kesälomaa? Ei toki, ei toki. Toinen samanlainen. Niin on luokasta. No ei luokasta. No. Tästä ei mies komeene. Kellon Velli. sikäs. Eikä. Miten se meni se Ikkistä sen partakommentti? Sanoitko sinä edes? Menikö mallitoimistosta? Minä sanon. Sinä se sanot, niin. Peri Ljungbergin parta. Niin. Vähän enemmän tukkaa. Musta on kyllä enemmän melpäri. Sekin. Päri kuin päri. Akipäri. Ei saa älä vielä aloita tankkaa. Ei oo käkkärät, ne on noita muhoja. Snakka en riim, Jupe. Tuliks ne Luokkosen pojat vai? Ei vielä. Ei pysty. Tuleeko ne kyyti? Tänne. Jan. Mulle tuu. Ai saa. Heti kauhean Mikko, mihin ollaan menossa? En tiedä, mulla on viikon virallinen vitsi jälleen tässä. Että Mä luulen, että se on hyvinkin epävirallinen, mutta anna tulla vaan. mikä on Medwurst ilman hevosta? Wursti. Antihistamiini. Ei. Joo, ei keksi. Sanattomaksi mitään. Näin on. No, palataanpa asiaan, Mikko, sitten Kyllä lähempänä. tehdään näin. 29 minuuttia. Puoli 8 lähet. Iloisia hamppaja. Pitäis olla puvut. Miksi, Jamppa? Mestareiden liigassakin pitää. Aivan totta. Ja sitten sulla pitäisi olla nappikulkeet korvissa. Niin pitäiskin jo. Tuu tärkeän näköisenä. Mulla on mitään Ei tuota kiinni. Suottapi olla tai suottapi sitten okka. Jaha, mitä Mikko olet valinnut tällä kertaa peli-illan ruuaksi? Sipsejä niinku aina. Ne on aina terveellisiä. Nää on. Näyttää pelimiehen valinnut. Jos herra Varjonen. Eikö tässä tankata? Mitä tää nyt on? Rolleripasta. No. Aivan hyvin. Komia letti on pojaa. Ei onkelmaa. Mihin lie pommisuoja tässä ollaan menoa? Ei kuulu! Tää oli reaktio Norsta. Mitä sä Nino teet? Mä ajan sun mehuun. Älä kai. Siitä pääsee Vietkongin salaiseen majapaikkaan. Sinne me ei mennä. Niinku kely.
Jotakin on kirjoitettu siihen alkuasukkaiden kielellä, ei saa seneen. No, hyvältä näyttää. Täällä lukee Ilja. Niin lukee. Minäkin pitää. Joo. Hei. Miten tämä mies on selvinnyt armeijasta? Se menee kiinni, kun vähän päällä. Ei mennä soihkuun. Ei kannakään. Haistaa pahaa, sehän on puoli voit. Eikä se ole pahaa meitä. Mikä se tässä on? Ootte käynyt. Ei homma joku on soihkuun. Eikö me mennä soihkuun? Minä oikeesti päässyt soihkuun. Vasta saunaan. Tää. Kyllä ottaa 20 vihasta teinityttöä tuota koppia. No niitähän me käsitellään päivittäin. Ja... Mä en käsittele. No niin, filmi poikki. Onko sitä molista? Niin pitkä on matka, ei kotia näy. Miltä häännöttää tässä? Pelkin. Näin se on. Matkailua varta. Mitä se ootte täällä lukee? Opetellaan Jannen kanssa uskontoa. Ei se väri. Ei tonne tuntuu. Ihan ok, ihan ok. Huomenna pitää voittaa. Kyllä. Aamun seilto. Hämälä. Niin onkin Hämälä. Miten se? Ne on niin simeitä sikoleita. Tulee 93 kanssa enemmän heivää. Joo, ei ole pari syöttämistä. No kyllä minä. Eikkä se ole, ei kamera edes pää. Ei kamera edes pää. Joo, pitäis olla. Kaapa tuossa tuolla meidän maali, uusi maalivahti, kato. Pietilän nimen. Pietilä oli tänne enemmän torjuntaa kuin niitten kakkosveskalla. Otti muun muassa tyhjästä maalista vielä upea save. Mitä sinä lukee? Läpä Se ei mennyt sinne. Ja pallo jotenkin tänne näin. Se jotenkin liikahtanut niin länkestä mennyt, kun mä kiertää liikassa. Täällä on tutunäköisiä hamppeja. Tai. Miltä jätkät hallin näyttää? Aivan paska. Tuli jo pieni. Pieni. Pientä sievää. Aivan surra. Joo, onneksi ei me saa viettämään. Niinpä. Ei tää ainakaan niitä haamia ole siinä. Yleisöä tervetuloa ykkösdivision karttasarjan pariin. Tänään FPC-TV kello lyöntikautti mukaan. Ja tervetuloa joukkueen kentälle.
Juho-Pekka Pieti, 12 Tapio Maanalta, 13 Juho Kamppa, 14 Mikko Kokonen, 16 Atte Kelonen, 17 Kuuso, 19 Jaakko Lehtinen, 20 Esa Malta, 21 24 33 Esse Paula, 39 Etti Lampila, 42 Henri Manelu, 76 Jani Raitanen, 88 Johannes Ruokkonen sekä 89 Matti Tuokonen. Joukkueessa valmentajan Vuolo, Janne Mäkiläinen sekä johtaja Janne Ohkonen. Tarkistaa pöytäkirjasta mitä se on. Ei siis kyllä. Märkätään tarpeeksi, että pitää tännekin. Sinä ei saa vielä kiinnitti noista videonpätkistä. Vanhana voit katsoa sitä, kuinka komea sinä olet ollut. Ja kuinka kommenttien miesten vieressä olet päässyt. Sitten kun vaan kuulivin puolella, niin sitten tuotte mulle semmosen videon, missä mä... Silloin todetaan vähän tausulaisia videoita. Mitä sä syöt jo? Miltä se coachille näyttää? Se näyttää banaana. Bananas are for monkeys. Miltä se tuntuu? Katsotaan tuolla vähän menee noita kirppu. Esa jos sukilla. Joo, ei. Juhokin on lähtenyt pelireissuun. Katso leppakaan me. Tulevaisuus häikäisee. Ja proffa. No niin. Proffa the beat. Saako tän parhaan tyngän editoitua pois kuvasta? Mä veikkaan, että sitä ei millään saa. Valitettavasti. Ei, komia on. Kamula. Mr. Kalapuikka. Olkkonen työn touhussa. Jaha, taisi mennä omaan taskuun pariin 20 teiliä. Aivan, totta kai pitää karkkasa. Onneksi saatiin kameralla. Rahaa, työn touhussa. Tero särkee täällä yhtiöpussi. Ei niin saa tehdä, Tero. Eikä? Ei. Mitkä fiilikset? Terokin saatiin pussi mukaan. Ihan hyvä, että se... No näin. Tosi hyvä. Voidetaanko? Voitetaan totta kai. No niin, se on miehen puoli. Ja Velli. Vellilläkin on parta vaan kasvu. Paikat tuolta saatana. Kiitos parissa päällä. Lupaa myönnettämistä, jos laitat kasvaa. Näin on. Mitä mä sanon? Miten menette kirjoitukset? Predestinaatio-opin mukaisesti me ei oo enää kirjoituksia enää ikinä. Aivan. Niin sinulla ei oo enää ikinä kirjoituksia, vai yleensäkään ei enää ikinä kirjoituksia? En tiedä. Me ensi kevät sinä. Mikko! No. Viikon virallinen vitsi, kiitos. Joo, pojat jo kuulit tämän, mutta... Miksi Röllipekon vene uppos? Miksi Röllipekon vene uppos? Joo. Siitä puuttuu tilipito. Tänään päivänä. Ei hyvä. Ja Juh. Kaverille. Nupula uusi paita. Mitä stringitkin on uudet? No, ei nyt kerrota kaikille katsojille sitä. Mä en oikein vedä viikkoa. Onko Jupola viikon verran sitä vitsi? Se on vaan Terolle, Tero ei tiedä. Okei. Herra Varjonen söi banaan. Oliko hyvä? Ei ihan. Täydyn. Muhoslaisia banaaneja. On vähän kulunen. Opa. Läse siitä vielä Jappa, hymyksyn muu. Eikä se ole? Sanoista kun mä lopetan tämän kuvan. Nyt. Tää tulee YouTubeen. Kärppä mikä voit. Sitten hakata taas Oululais äiteen. Kerralla. Etäkärppä. Etäkärppä. Oli pattaa syö. Ätkä kannattaa ohi. Eikö mä liikaa, kun mä näen sinun kortin, niin mä pelaan rateekin. Älä ohi. Ei minä, ei ole tarkoitus. Ei ole tarkoitus. Milloin loputtaa? Jatka pari.
Lepo, lepo, lepo. Siinä tuo Luokkasen Johannes jo kikka. Liian näköistä. Tappiakin on se. Antti ainakin. Kiittää Nattia paljon. Voi että. Siellä se. Tapsu lentämään nonaa tuolla. Mamma. No, aika mennä paskalle. Mamma. Kukas tuo? Joku Pippi. Kylläpäs on. Kaunista. Melkein yhtä kaunista kuin sinä. Onko niin kaunista? Kiitos. Kyllä vähän jumissa kuitenkin kun istuu. Nyt jäät. Salaisia kuvioita ei voi paljastaa kameraan.
Tämä on pakko saada videolla. Tuntinen Porukka lähtö isoin annosta, kuka syömässä? Kuka te olette? Puhukaa kameraan. Pojat on luokkaretkellä ja Tämmönen ihme hiihtäjä. kuvaa tässä. Mitä sun dopingit on? Niitä ei tiedetä tänne huoltoasemalle nokkaan. Luutasankari, sun lähes huispauksen MM-kissa.